Ihmiset lukevat paljon, erityisesti me naiset. Lukeminen auttaa katsomaan kauas ja lähelle. Minua kiinnostavat sähköiset kirjanlukijat. Antavatko ne uusia lukuelämyksiä? Muuttuuko lukeminen? Ensimmäisen kosketuksen e-kirjan lukijoihin sain Leicesterissä syksyllä 2009, kun vierailin opetusteknologioihin erikoistuneessa tutkimusyksikössä. Pohdimme silloin workshopissa, mitä etuja digitaalisessa muodossa olevalla kirjalla voisi olla. Löysimme paljon hyviä puolia. Löysimme myös monta vastustavaa mielipidettä. Laitteet maksavat ja kirja on jo ennestään kaikille tuttu. Mitä jos sataa ja laite kastuu? Nykyiset kirjastopalvelut ovat jo hyviä. Tarvitaanko sitten enää kirjastonhoitajia, rakennuksia, seiniä tai hyllyjä, jos kaikki muuttuu digitaaliseksi? Tämähän on suorastaan uhka nykypäivälle. Vierailin seuraavan kerran vuoden päästä Leicesterin yliopistossa ja olin kuullut, että Apple oli julkaissut Englannissa jo kesäkuussa iPad-tablettitietokoneen. Se sopii hyvin lukijalaitteeksi. Etsin yliopistolta tieni tietokonekauppaan. Nuoren myyjän mielestä oli erittäin coolia, että olin tullut Suomesta asti ostamaan häneltä iPadin ja vielä omaan käyttööni. Siitä lähtien olen lukenut lehtiä ja kirjoja iPadilla istuessani junassa työmatkoja. Sara kirjoitti blogissani lukemisen monista mahdollisuuksista. Sähköinen kirja ei voi korvata kirjan tuoksua, paperin tunnetta iholla tai kansikuvan elämystä, mutta se tuo lukemisen rinnalle uuden lukemisen tavan, selailun. iPadista ja muista lukulaitteista voi tulevaisuudessa tulla opiskelijan työvälineitä ja moniviestimiä, kunhan hinnat vain ensin laskisivat. Lukeminen antaa elämyksiä, tapahtuupa se sitten paperilta tai lukulaitteen näytöltä, ja näemme kauas.